se on vähän sama noissa kaikissa laskussa ja surfauksessa ja skedeyksessä. Se on se tietty niin kuin vapauden tunne. Ja se, että se on kumminkin just niin vaikeeta, että sun pitää keskittyä siihen hommaan. Ja se, että siinä vaiheessa sulla ei ole mitään muuta kelaa päässä. Se on vaan enemmän semmoista intuitiivista toimintaa. You gotta go with the feel. Touch and feel. Sä elät siinä hetkessä. Onko se niinku taiteilua vai urheilu? Mun mielestä on enemmän niinku taiteilua, mikä vaatii urheilijan suorituksen. Arto, ihan iso arvostus, kun tuut sun Suomi-lomalla meidän podiin käymään. Kiitos, kiitos. Hauska kuulla, mitä sulle kuuluu. Sä et ole vissiin hirveästi pyörinyt Suomessa nyt viime vuosina. No nyt ei ole varma. Onkohan tässä nyt 7-8 vuotta viimeksi, kun täällä on tullut käytyä. Että kyllä se aika meni aika nopeasti. Mm. Nythän sä valokuvaat tosi hyvin. Asut Havaijilla, surffaat. Sä oot lähtenyt joskus niin kuin Seinäjoelta, joskus ymmärtääkseni, just joskus 16-vuotiaana vai? Joo, se taisi olla 16-kesäinen. Silloin me lähdettiin Euroopan matkalle. Et hyppäsin timppajärjestä semmoisen pienen skedetourniin. Ja, et silloin oli Euroopassa vielä kaikki skabat ja se oli se Eurooppa. Eurooppa-kesä oli semmoinen, että siellä oli niin kuin tunnetuimmat skedeskabat ja kaikki jenkit tuli sinne ja muuta, että se oli niin kuin isompi industry-juttu siinä vaiheessa. Ja mä luulen, että Hyppäsellä oli vähän se mielessä, että okei, että viedään tämä skidi sinne skaboihin ja sinne matkalle ja katsotaan, että jääkö se sitten sinne. Et ei tarvitse tuoda sitä takaisin. Ei vissi tarvinnut tuoda sitten takaisin. Ei, ne pojat lähti sieltä, mä jäin sinne sitten vielä skaboihin, Münsteriin. Ja sitten sieltä tuli kaikkia kyselyjä, että kun se oli koko jenkki-industri oli siellä, kaikki lafkat oli siellä, että se pääsi niinku siellä silmiä eteen, niin siinä tuli semmoinen niinku fast track. Ja sitten suoraan vaan Kaliforniaan, tai eikä Kanadaa skede, ja sitten Kaliforniaan, ja sitten vaan sinne me jäi skedereissulle. Ja sitten se meni aika hyvin sun. Niin, että tuossa on ollut muutama reissu. Samalla reissulla me vieläkin oon, mutta se on se vaan hommat muuttunut vähän siinä matkalla. Niin joo. Sä olit vuodeskeittari, Trasherin vuodeskeittari, oliks 2001? Joo, 2001. Joo, se oli silloin heti aika alkuun. Sitten tuli ihan niinku tosi legendaarisia skeittipartteja, joku Manic Matia, Sori ja muita ihan niinku aika isoja juttuja. Joo. Sitten sä oot pärjännyt skaboissa kanssa, mutta mä katsoin, onko niinku maailmanmestaruuskisat, monessa olit niissä, kolme joukossa ainakin. Joo, no ne on, so skateboarding is loosely based on professionalism. Mutta kai siellä jotkut maailmanmestaruuskisatkin ollut. Ainakin jos sä world champion. Mä rupesin miettimään, että mä muistan tosiaan. Olikohan ne Rotterdamin kisat tai jotain, mut niin. Mä en tiedä, oliko niillä ihan niinku samaa katetta, mitä niissä vanhemmissa kaboissa oli. Mutta jos paperilla katsoo, niin kyllä se hyvältä näyttää. Näyttäisi aika hyvältä. Niin, miltä se elämä näyttää nyt? Niin. Näyttääkö yhtä hyvältä? Joo, nyt on kyllä ihan hyvä. Että se homma on tietysti muuttunut tuossa matkan varrella. En mä nyt ole hirveästi viime aikoina skedennyt. Että se on tullut aika monta polvileikkausta ja muuta. Että jossain vaiheessa se muuttui valokuvaukseen. Että sillä lailla, että intohimo meni sit skedeyksestä, että okei, alan valokuvaamaan. Ja sitten myöhemmin tuli vielä se surffaus. Siitä tuli Havaija sitten, että mä olin Kaliforniassa, kun mä olin 20 vuotta ja sitten oli vaan sellainen, että okei, nyt voisi vaihtaa maisemaa ja surffaus oli sellainen niin kuin täydellinen. Onko keholle helpompi kuin skedeys? No siis se itselle niin kuin laudalla ajo ei, mutta se, että sä oot niin kuin meressä ja kellut siellä, niin on siinä parempi niin kuin kropalle se fiilis kuin se, että sä istut jossain skedeparkissa, niin se, että vaikka se niin kuin saisi yhtään aaltoon niin kuin haltuun, niin se on kumminkin siisti olla siellä meressä vaan kelluu. Että siinä on niin eri fiilis sellainen. Mutta sä et skeittaa, sun keho on kuitenkin siinä kunnossa, pystyt skeittaa vielä jossain? En mä ole skedennyt enää. Siin 2017 kyllä se silloin jäi aika pitkältä, sitten surfaus tuli kuvioihin ja sitten
kroppa oli siinä kunnossa, että ei enää viitti. Et nyt muksujen käys on käynyt vähän sen niinku rullailee se muuta, mutta ei, se on vaan ihan semmoista niinku ajelua. Mikä eikö sun lapset on? 16 ja 14. Just. Ei kun 6 ja 14. Niin, toinen on, se, että se 6-vuotias on alkanut nyt vähän kiinnostua siitä hommasta. Niin. Onko poika ja tyttö vai? Joo, nuorempi on poika ja sitten tytär on 14, niin se on. Ja ne on nyt Suomessa messissä? Ne on kanssa Suomessa messissä, joo. Et tytär on ollut aikaisemmin käymässä täällä silloin, kun se oli about 6-vuotias. Ja sitten Ragnari on nyt ekaa kertaa täällä fiilistä. Okei. Okay. Mutta puhuuko se yhtään suomea? Ei puhu. Ei, se on jotenkin jäi meitä sillä, että mä olin niin pitkään kumminkin Jenkeissä. Ja sitten mun vaimo on Jenkeissä, että se matkusti aika paljon. Ja mulla on koko ollut se mielessä, mutta se on jotenkin hankala itsekseen puhua, jos se kuulostaa. Sitten tulee vähän sellainen outo fiilis, että itse höpiset siellä jotain, mitä kukaan ei ymmärrä. Ja, niin. Että mulla olisi pitänyt puskea sitä enemmän. Tai tulla aikaisemmassa vaiheessa tänne, että viettään kesä tai jotain, että olisi tullut semmoinen. Niinpä. Puhuuko sun vanhemmat englantia hyvin, että pystyy kommunikoimaan? Joo, hieman. Onko ne käynyt siellä? Joo. Mutsi ja sisko on käynyt kattoon siellä. Mut joo, tosi siistiä olla täällä käymässä. On. Ja sä oot just tullut. Tää on eksoottista nyt meitsillä. Suomen meno. Mikä Suomessa on eksoottista? No se on vaan kaikki tää. Se on niin erilaista ruokaa ja miten kaikki toimii ja miten elämä menee. Mä oon just niin kauan ollut poissa, että niinku kaikki tuntuu vähän sellaista uudelta. Niin. Se on siisti fiilis. Elämä Havaijilla kai, kun mä oon joskus kerran ollut, kun lennettiin jostain japskeista jenkkeihin, niin siihen välilasku pari päivää. Ei se kyllä hassumat kuulosta se elämä Havaijilla kai. No se on aika simppeli, että mä oon siellä niinku pohjoisalueella, Oahu, että se on ihan semmoista niinku viidakkoa ja rantaa. Ja niinku Honolulu. Honolulu on etelärannikolla, että se on se iso kaupunki siellä, lentokenttä muuta siellä. Ja sit se on niinku se pohjoispuoli siitä saaresta. Et se on kaksikaistainen tie sieltä edes takas. Joo. Ja teillä on joku talo siellä rannalla. Niin, ei siellä siinä rannalla ole, mutta siinä on yksi supermarketti ja yksi bensa-asema. Ja millaista elämä on nyt? Se on skidit kouluun ja sitten tsekkailee surffausta ja sitten katsoo, että okei, että onko niin iso, että voisi ottaa valokuvia vai onko sen kokosta, että voisi mennä itsekin surffaamaan. Että pitää aina niinku tsiikaa siinä, että okei, että onko aallot tulos ylös vai onko se laskee vai mitä. Siellä vaihtuu se sää niin nopeasti ja nämä aallokot, se menee niinku ihan 0-100 niin nopeasti, että siinä pitää olla vähän niin kuin tietää siitä, että mitä siellä meressä tapahtuu. Se on niin eri meininki. Ja sitten jos ei ole aaltoa, niin sitten yleensä sukeltaan tai jotain. Ja, mä aloin nyt sukeltaa freediving viime kesänä, että se on tullut niin kuin uusi harrastus. Kalkaa surffauksessa niin kuin polvet vähän tuntuu kanssa siltä, että okei, mitä nyt seuraavassa? Niin. Joo, niin freediving, että ilman happipulloa. Niin, ilman happipulloa, niin. Ja kuinka syvällä pystyt käymään? No tällä hetkellä on sellaista niin kuin 30 jalkaa. Ne on niin kuin 10 metriä. Se on semmoinen niin kuin comfortable zone. Mm. Ja se on sillä lailla, että 33 jalassa, niin toi, mikä se on? Gravity. Painovoima. Niin, painovoima. Niin painovoima sitten muuttuu. Et siihen mennessä se vetää sua ylöspäin koko ajan. Jos menet 3 jalkaan, niin vaikka sulla ei yhtään painoa, niin se meri alkaa vetää sua alaspäin. Et se on se niinku, tavallaan se. Niin just. Ja onko se, että vähän huomaamatta saatat mennä aika syvälle sit, jos ei ole skarppina? Niin. Joo. Siitä, että kyllä siitä. Mut siis se, että siinä kumminkin, jos sä menet syvemmälle, niin se paine tuntuu. Sä tiedät, että oot menossa syvemmälle kumminkin, sun pitää koko ajan tasata. Ne paineet pitää tasata. Equalize. Et sä tiedät, että menet alaspäin, mutta se riippuu, että kuin kirkasta vesi on ja muuta. Sitten kun sä menet semmoinen 30 jalan eteenpäin, niin 60 ja 100. Ja 120 hävii valo kokonaan. Että ei niinku, vaikka olisi kuin kirkas päivä, niin 120 on se, missä on vaan niin kuin täyttä mustaa sitten.
Ootko silleen full on, että kun sä lähdet jotain tekemään, niin sä teet sillä samalla kuin skedeystä tai valokuvausta, että sit sä lähdet tekemään ihan täysin? No, en mä nyt sukellukseen ihan silloin, että sitä mä teen ihan chillisti, koska se on kumminkin siinä, se on niin, siinä on pieni ero, niin kuin, se voi olla vain muutamasta sentistä kiinni, niin kuin, elämä ja kuolema. Niin. Tavallaan, että riittääkö happi tulla sitten niin takas ylös. Onko sulla ollut lähellä? Ei jos, en mä oo puskenut sitä. Mä aloitin niin kuin ensimmäisen pari viikon aikana, oli ehkä pidemmät sukellut jotain 30 sekkaa ja sitten niin kuin ehkä kuukausi puolitoista, niin oli jotain about 50 sekkaa minuutti. Et mä oon ihan niin kuin noviisi siinä, mutta nyt mä oon sellainen, niin kuin, että 30 jalkaa about minuutti on se niin kuin semmoinen niin kuin comfortable zone. Ja se on muista niiltä frendejä, jotka menee niinku vaan niinku 60-80 jalkaa, ne käy siellä hakeen kalaa ja tulee takaisin. Se on niinku ihan normaali toimintaa niille. Joo. Onko sulla joku harppuuna, että sä kalastat? Joo, niinku se on spearfishing. Ja siellä on sille vielä niinku jossain Havailla varmaan. Joo, paljon. Joo, kyllä siellä näkyy. On sielläkin niinku, kyllä se välillä on aika hidasta. Että siellä vähän niinku pitää tietää ne tietyt mestat, että mitäkin kalaa on. Ja jonain päivinä näkyy enemmän ja jonain päivinä ei näy yhtään. Onko siellä jotain haita tai sille, totta kai siellä, mutta onko siellä mestolla, missä käyt sukeltaan? Niin. Joo, on. Et on siellä niinku kaiken näköisiä haita, mutta niinku tiger sharks, ne on niinku niitä aggressiivisia. Ne on, voi olla vähän semmosia, mutta sitten on niin kaikki white tip ja Galapagos sharks ja kaiken näköisiä. Sitten siellä on niinku semmosia isoja monk sealeja, mitkä on varmaan jotain 800. Paunaa semmoisia jättiläisiä. Nekin aika kuumottavia, niin ne tulee välillä tsekkaa. Varsinkin jos sulla on kalaa hiihnassa, niin ne tulee sieltä haistelemaan. Niin kun sä verta, jos sä oot harppunalla ampunut, niin sit ne tulee tsekkaa. Ne ei ollut silleen, ei tullut näykki niitä. Joo, eka kertaa mä olin kalastaa, ja sit mun frendi sai kalaa. Se oli, että meillä oli yksi buoy, semmonen hiihnas, niin oli varmaan 50 jalkaa se hiihna, tai 25 jalkaa muista. Eikä se oli 25 jalkaa. Siinä on semmoinen oranssi buoy tavallaan, että niinku veneilijät ja muut näkee, että sä oot siellä. Niin sä oot, että hän käy tuolla kivikossa kattoo, että se on vähän semmoinen mesta, missä voi jäädä johdot takkuun ja muuta. Niin sä, että ota sä buoy ja siinä on kala, buoy ja siinä on kala kiinni, että vedä sä se vyötärön. No okei, mä laitan. Se oli vähän sakeampaa vettä jotain, se hävii. Se käy kattoo jonkun mestaa ja sitten yhtäkkiä meitsiä viedään siellä. Hirveet semmoset vesiläiskeet siellä, jota mä katsoin, mitä nyt. Mä luulin, että se tuli takaisin, se niin vetää siitä hihnasta, niin kuin, että yrittää friikkaa meitsiin. Mutta kyllä se oli sen verran voimakas veto, että niin kuin, mä lähdin sen johdon mukana siitä, että siinä hetken meni pari sekkaa ja yhtäkkiä meni vaan hiljaiseksi. Venin sen buuin takaisin ja kalat kateis. Se oli meitsi ensimmäistä kertaa, kun oli kalaa hihnassa. Joo. Kyllähän niitä se isompia kaloja sieltä löytyy vielä. Mm. Varsinkin, kun sameet vettä, niin sitten niin kuin pystyy menemään siellä. Käykö perhe kanssa sukeltaa? Joo. Ei nyt ihan sama staili, että se on vain enemmän sellaista niin kuin snorklausta ja fiilistelyä. Ne ei ole niinku, ne on kumminkin pieniä, eikä tytär nyt ole innostunut kalastaan tai mitään. Joo. Ihan sellaista näin fiilistelyä. Onko siellä silleen jotain skeittiparkkiä missään tai asfalttia? Joo, siinä on ihan niinku semmoinen iso betoniskedeparkki siinä ihan meidän lähellä. Joo. North Shore Banzai Skate Park. Se on semmoinen aika iso tavallaan miniramppimainen flow setup, missä on semmoinen iso volcano siinä keskellä ja sitten siinä on semmoinen pooli kanssa ja vähän jotain streettibänkkialuetta semmoista. Mutta se alkaa aika vanha, se joskus 2000-luvun alussa valmistunut, että se alkaa olemaan nyt aika kuosissa ja kumminkin vanhaa. Tropiikeissa kumminkin se niinku betonikin syöpyy sillä ihmeellisesti. Se on vähän niin kuin sama täällä, että Suomen talvi ja routa ja kaikki se suola niin kuin vetää, niin siellä on taas just se suolapitoisuus ja ne sateet niin rankkaa, että siellä kanssa kaikki kuluu aika nopeasti. Mm. Mutta vaan eri lailla. Niin.
surfasit paljon Kaliforniassa kanssa? En mä, mutta mä olin ehkä about vuoden. Ja sit mä muutin suoraan Jenkkeihin. Mä aloin surfaa vasta 3-5-osena. Mun pitää tää oppia jotenkin. Ja sit Kaliforniassa oli kumminkin aallot aika pieniä ja muuta. Ja sit mun pitää mennä johonkin, että missä on kunnon aallot ja ympäri vuoden. Niin. Tietysti siinä oli se, ja sit mun vaimo aina vitsaili, että okei, et muutetaan Havajille jotain, lähdetään sinne. Ja sit mä ajattelin, että ei pysty. Et mä itse olen kumminkin skedejä ja valokuvaa, ja mun pitää olla losissa, että tässä on niin kuin mun elämä ja ura ja kaikki. Ja surfaas tuli kuvioihin, mä olin, no niin, kaikki konttiin ja laivaa ja let's go. Se on varmaan kyllä siinä. Mä oon ehkä parikymmentä kertaa surffannut, mä oon kyllä ihan paska siinä, mutta se on kyllä, se tuntuu siltä, että siihen voi kyllä menettää sydämensä aika äkkiä, jos siihen lähtee. Niin. Se on aluksi tosi hankalaa, varsinkin niin kuin vanhemmalla iällä tai sillä, että kyllä siinä vuosi meni niin kuin sillä ihan vaan pelkästään, niin kuin, että vaan menee veteen ja paddling, että ne niin kuin lihakset kasvaa ja muuta, että se saa kropan siihen kuosiin. Se oli jotenkin se, niin kuin, ja sitten se ocean knowledge, että miten se, että vieläkin ei ihan niin kuin täysin hiffaa sitä, mutta niin kuin nyt alkaa vähän ymmärtää just, että miten se vesi liikkuu. Ja se on jotenkin, niin kuin, se on kumminkin suuri osa sitä, että just, että missä kohtaa. Siinä on niin se pieni semmoinen mesta, mistä sitten sen aallon voi saada kiinni, niin se on kaikista niin kuin yksi tärkeimmistä. Niinpä. Saatko sitten samoin kiksejä kuin aikoinaan skedeyksestä? En mä tiedä, onko se samoin kiksei, mutta niin kyllä se on laudalla ajoa kumminkin, niin. Niinku, mutta se on eri fiilis, se on jännä, että se, niinku, se voima, miten se aalto puskee sua eteenpäin. Et skedeys on kumminkin semmoista, että sun pitää itse niinku tehdä se kaikki duuni, että sä saat vauhtia ja pumppaa ja muuta ja mennä ja kaikki on niinku semmoista kovaa ja tasasta, mutta sitten se onkin surfauksessa se aalto tulee ja puskee sut ja se voima, että siinä on tavallaan niin kuin oma semmoinen läheisyys, niin kuin Mother Nature, symbioosi, mikä siinä tapahtuu, että se on tavallaan. Ja sitten jos aallot on tosi smoothia, että se voi olla ihan semmoista äänetöntä ja sileet menoa, että se on jotenkin aika siisti fiilis. Vähän niin kuin purjehduksessakin, kun lähtee purjeella meneen, se on hullu makea fiilis, kun se lähtee sen luonnon. Ne. Teomoottori ja muuta. Et siinä tulee se niinku luonnonvoima just. Eikö Havaija ole ylipäätänsä aika tollainen niinku luonnonvoima, se, jos mietitään vanhoja Havaija-juttuja, niin oletko päässyt sisään, siellä on kaikki chanttaus, siellä on luonnon, joten luontoyhteyttä ja jotenkin sitä vanhaa Havaija-meininkiä aika spirituaalista. Joo. Mulla on jonkun verran saanut niinku connectionia just sillä, että mä oon kumminkin se ihan lannella, niin jengi kasvattaa niinku omia ruokia aika paljon ja yhdellä friendillä on kalofarmi ja sitten kaiken näköisiä puitakin mä oon sinne tontille laittanut ja yritän vähän omaa safkaa myös kasvattaa. Et kesäisin yleensä menee siihen, että sitten niinku kynnetään peltoa siellä kesäisin ja sitten talvin surfikausi on kumminkin niin pitkä, että se varmaan se voi alkaa joskus syyskuussa ja nyt se alkaa sitten niinku vähän hissukseen, että siellä oli just aaltoja siinä päivänä, kun mä lähdin tänne, että siinä voi mennä ihan niinku just tänne, mikäs nyt on, huhti-toukokuun, niin että se voi olla, hyvät sijakaan voi olla niinku just syyskuussa toukokuuhun, siellä on niinku pohjoisen myrskyt, niin just. Mut sit alkaa etelän myrskyt, niin sit se on eteläpuolella on alkko, että sillä lailla Havaija. Se on koko melkein vuoden ympäri. Melkein koko vuoden ympäri. Sitten on välillä sillä lailla, että tulee pohjoismyrsky ja etelämyrsky, niin sitten on molemmilla puolilla saariaaltoja. Kuinka paljon sun elämä pyörii sen silleen, että sä tsiikaat niin kuin aaltoja ja säätä ja onko se sille elämäntyyli nykyään vai onko sä aina, että välillä käy harrastaa? Kyllä se kalenteri aika pitkälti menee sen niin kuin aallokon mukaan. Joo. Et kyllä se niin kuin aika, elämä, niin kuin, aika usein elämä siellä vähän niin kuin kiteytyy siihen, että siellä mennään niinku luonnon mukaan. Niin, eikö Aloha ja onko Malala ja näitä juttuja, ne on just tällaista jotain ympäristöyhteydessä ja jotenkin just sitä ruokaa ja
ystävällisyyttä ja joo. Hawaii. Onko se sellainen meininki? Alohan, niin kuin se on se spiritti, Hawaiian Aloha Spirit, niin se on, että jos sä niin kuin tapaat oikeat hawailaisia siellä ja ne ottaa sut sisään, niin kyllä siinä on semmoinen, niin kuin, kyllä mä oon tavannut siellä tyyppejä, joilla on niin kuin oikeat alohaa, että ne niin kuin toivottaa sut sinne kotiin ja syöttää sut ja istuttaa sut pöydään ja se on semmoinen niin kuin perhemeno. Ja on se vähän sillä, että okei, sä kutsut jonkun illalliselle, niin kyllä siellä tulee niin kuin 5 tyyppiä ainakin mukana aina. Ja sitten jos jotkut pienet synttärit tai pippalat tai jotain, niin siellä on kaikki sedät ja tädit ja serkut ja kaikki. Että se on sillai aika niin kuin perhe. Ne laittaa perheen aika niin kuin siihen etusijalle siinä hommassa. Että se on kyllä aika siisti nähdä. Sä oot mukautunut tuollaiseen Spirit of Alohaan. Joo, joo. I try to practice. I try to do my best. Be part of it. Mut sillä lailla, niinku Oahukin on sillä lailla, että okei, siellä on niinku, siellä on kaiken näköisiä kansalaisuuksia. Et siellä on niinku ihan joka puolelta maailmaa jengiä. Et siellä on kaikkia pieniä, tiedätkö, kulttuurijuttuja. Ja sit on tietysti hawaiilaiset myöskin. Et se on aika niinku, se on kumminkin Central Pacific, että siellä on kaikki niinku, kaikki alta saaristosta, Pacificilta ja Aasiasta ja muuta, ja sitten on vielä niinku tuolta länsimaista, ja se on kumminkin jenkkien alla. Niin Teet otit ihan tervetulleeksi vastaan siellä seinäjokelainen Arto ja jenkkivaimoni. Ne, pari suomalaista sinne sekaan. Joo. Voit sä sit, tarviiko sun tehdä duuni, onko silleen, että sä haluat valokuvata muille, vai onko silleen, että sun ei massin takia tarvi tehdä duunia? Ei, vai? Kyllä duuni pitäisi tehdä. Ehdottomasti. Että. No mitä sä siellä? Kun mun tai sillä, että okei, että jos skedeys meni ihan hyvin ja se oli työ jonkun aikaa, mutta that money is long gone. Joo. No joo, 2000-luvun alussa nyt Skedeys oli kumminkin ihan hyvällä mallilla, että oli kenkädiilit ja vaatedealit ja muuta, mutta meitä ei ollut ikinä niissä niinku energiaa juomassa tai okei, mä olin yhdessä videopelissä, mutta siinä vaiheessa nekin niinku, ne jutut vaihtui. Hawking Pro Skater, aika niinku sekin aika sairas juttu. Olikohan se, ja se oli just kolmosessa siinä vaiheessa, mutta joo. Sekin landscape on muuttunut aika paljon toi industry. Varmaan se ihan sama lumilautailuissa ja on surfauksessa ja skedeyksessä. Kyllä. Oletko seurannut koko ajan sitä skeneä vai onko se kyllästynyt skedeykseen vai niin, ja no ei, kyllä se tiettyjä tyyppejä tietysti seuraa ja aina välillä chigaa. Ja en mä nyt välttämättä ihan niin kaikista uusimmasta uutta tiedä, mitä tuolla tapahtuu, mutta kyllä mulla on niin aina. Sitten joka vuosi mä oon kumminkin niin Copenhagen Openiin mennyt. Mä oon valokuvannut sitä viimeiset niin 10 vuotta putkea. Niin se on aina hyvä semmoinen, niin kuin, että okei, mitä tää tapahtuu. Sitten siellä on aina pari jotain uutta skidia ja sitten okei, niitä rupeaa näkyy muualle. Että okei, nää on sitä uutta köriä. Ja, että sillä ei ole niin kuin, siisti aina dippaa välillä. Ja sitten kumminkin talvella niin kuin marraskuusta helmikuuhun, niin siellä on aina kaikki isot surfiskabat ja sitten Vanssi on aika iso osa siinä aina muuta ja sitten ne tuo jotain skedejä ja siellä on kumminkin Honolulussa on niin kuin ihan niin kuin street-skedejä ja skedekauppoja ja muuta, että niillä on ihan oma skede siin siellä, että siellä on kumminkin jonkun verran skedejä. Ja kyllä se nyt aina välillä eksyy muitakin tyyppejä. Kuvaat sä sit surffausta kanssa ja skedeystä ja sit se on sun ikä, vai kuvaat sä jotain muutakin, jotain muotia tai jotain? Joo, no nyt on vähän ollut sellainen, että okei, että jengi tulee sinne niin kuin swimwear. Joo. Swimwear on tietysti iso, kun kaikki jengit on vaan uikkareissa ympäri vuoden siellä ja sit säät on aina hyvät, niin niitä juttuja kuvataan siellä aika paljon. Ja sitten aika paljon niin kun noja eri surfilafkat tulee kuvaan, niin just katalogeita ja muita sinne. Et kyllä se niin kaiken näköistä lifestylea ja
jonkun verran muotia, mutta ei se nyt ihan niinku samalla lailla ole kuin muualla maailmassa. On siellä jotain pientä, mutta enimmäkseen tuntuu, että se on just niinku outdoors lifestyle brands. Mm. Tai semmoista, jos tarvii jotain tropikaalia meininkiä, niin ne tulee sitten sinne kuvaamaan. Niin just. Ja kuinka paljon sä reissaat kuvaamassa sit muuta kuin noin jotkut skeletapahtumat? Aina välillä. Se ihan riippuu. Se ihan riippuu. Et välillä on duuni ja välillä ei. Se on vähän semmoinen freelancerin kirous. Niin. Et välillä on niinku liian duuni, että niinku ei pysty tekemään kaikkea. Ja sitten yhtäkkiä onkin, niinku, että niin. Puhelin ei soi ollenkaan. Sitä vähän, että what? Millaista korona-aikaa oli tuolla Havaijilla? Se oli niinku ehkä kaikista parasta. Aika harvalta kuulee. Tuota. Oliko se, kun siellä ei ollut turisteja vai? No ei ollut turisteja myöskään ja kaikki oli vähän hidastu. Et se oli varmaan niinku Oahu-meininki oli vähän samaa kuin niinku viimeksi joskus 60-luvulla, että siellä oli niin vähän jengiä. Mm. Ja sitten Havaiji on kumminkin niin... It's removed from rest of the world. Kaikki tulee vähän myöhässä sinne. Et oikein muualla maailma tapahtuu, niin se tulee se ehkä niinku se vaikutus joskus 3 kuukauden päästä tai jotain sinne. Ja se ottaa vähän oman muodonsa ja muuta. Et okei, kokeen sielläkin tuli niinku kaikki säännöt ja tämmöiset niinku paikalleen. Mutta me oltiin siellä landella ja et se oli aika relaxed meininkiä kumminkin. Mä luulen, että siinä vaiheessa, että niin kuin tsiikasta menoa muissa kaupungeissa muussa, että oli vaan sillä, että no aika rankkaa menoa. Mm. Mutta kyllä siellä oli jotain, niin kuin sit, jo näin päivinä oli, että poliisit antoi sakkoa, jos istui niin kuin 6 ihmisen ryhmässä hiekalla rannalla liian lähekkäin, että se, niin se rikkoo laki. Että oli siellä muutama tollainen outo... Niin kuin, systeemiä, mutta ne oli vaan sitten, niin että no, ei toi toimi, tämä ei vaan toimi täällä. Niin. Mutta sai ei tarvitse lopettaa surfausta eikä sukellusta. Ja... Se on hyvä mesta varmaan ollut niihin aikoihin. Havaiji on, siis kaikki on niin kuin outdoors, indoor-outdoor. Ja sillä lailla, että niin kuin, jokainen ihminen on meressä ja surffaa, että niin kuin, ne niin kuin official tyypitkään, no, vaan, kukaan ei vaan niin kuin edes puhunut surffauksesta, se oli vaan niin kuin, niin. Ei sitä edes tarvitse mainita, se on vaan automatic. Niin. Töiden jälkeen jengi menee mereen. Et se tavallaan se elämä niin menee siellä sen meren mukaan. Onko teillä siisti hima siellä? Joo, me saatiin ihan hyvä paikka. Me saatiin tonttia ja sit, saatiin rakennettua siihen uusi rakennus. Mm. Ja, joo. Et meillä on ihan hyvä setup ja sitten on vähän lääniikin just, että on pystynyt laittamaan jotain banaanipuita ja avokadoa ja mangoa ja sitten on vähän jotain eri yrittejä ja tämmösiä testaa noita ulupuita, mikä on niinku breadfruit tree ja mitäs kaikkea muuta siellä. Kaiken näköistä. Ne on aika nuoria puita vielä. Et nyt just tuli ensimmäistä kertaa, tuli avokadoa ja sitten ensimmäistä satsia coconutseja. Ei vitsi. On tulossa nyt, joo. Tuo on kyllä aika siistiä mennä ovesta ulos ottaa kookoksia ja avokadoja. Ei kookosta, joo. Monta kertaa, tuleeko se niinku monta kertaa vuodessa? Mä en tiedä, ne on aika hitaita, että mä en tiedä, onko se just varmaan niinku vuoden sykli, että se puu on varmaan alkaa olemaan nyt 8-10 vuotta vanha. Et mun yksi frendi asui siinä tontilla aikaisemmin ja se sanoi, että se niinku istutti ne, että ne on ollut siinä varmaan just jonkun pari vuotta. Että et se on niinku 8-10 vuotta sen puun pitää kasvaa ja sitten niinku varmaan ensimmäistä kertaa alkaa puskeen kookosta niin yleensä. Ja nyt on tullut. Nyt on ensimmäisessä puussa. Katsotaan. Sä lähit Seinäjoelta silloin 90-luvun lopussa jenkkeihin ja sä et vissiin hirveästi puhunut englantia silloin. Oliko se näin? Joo, ei siinä. Mulla oli ihan sellainen perussetti, niin kuin peruskoulun englanti, että ymmärtää vähän. Ymmärtää ehkä lukea ja kirjoittaa paremmin, mutta ei sitten niinku mitään hajua, kun jengi puhuu, niin se on ihan, menee ihan ohi.
Et sitä ei oikein opi muuta kuin se, että menee maahan ja elää maassa maan tavalla. Oliko se kuumottava lähteä silleen nuorena miehenä maailmalle? En mä varmaan edes hirveästi kelannut sitä. Mä olin vaan niin, että okei, missä se seuraava spotti on jotain. Niin vaan siis skeittaus maailmassa. Niin, että oli niin sileet betoniin ja hyvät reilit ja muuta, että nyt pitää mennä vaan. Että se kaikki muut oli vähän semmoista vaan niinku sumua siinä vieressä, että okei. Ei silloin hirveästi kyllä muut pyörinyt mielessä kuin just skedeys ja lumilauta. Niin. Jos se tollaista juttua pääsee tekemään, niin ei se hirveästi. Siinä menee niin kuin kaikki muut ohi kumminkin sitten. Niinpä. Se keskittyy siihen hommaan niin paljon, että sä voit vähän niin kuin muut asiat voi vähän kärsiä siinä sivussa, että se ei ole niin tärkeää. Kyllä mä mietin just nämä ekat, kun mä oon just samoja aikoja lähtenyt reissuun, kun ei ollut mitään kännyköitä tai muuta. Että sit kun meni johonkin, niin sieltä piti jotenkin diilaa. Vaikka no Jenkeissä varsinkaan ei toiminut puhelimet pitkään aikaa silloin. Niin on se nykyään aika paljon iisimpää. Niin on. Nyt se on soitunut ihan mihin vaan ja Google Mapsissa tsiikaa, että okei, mun hotelli on tuolla tai niin. Toi mesta on tuolla tai okei. Joo. Se maailma sillä tavalla muuttunut aika paljon pienemmäksi. Niinpä. Sitten pääsit skeittaa sun idolien kanssa, kaikkien starojen kanssa aika nopeasti. Joo, se oli niinku suoraan vaan sinne niinku jengin keskelle. Mm. Et mä ländäsin silloin Huntington Beachille ja siellä oli aika paljon pro-taso just siellä vielä. Ja tietysti Losissa oli jonkun verran jengiä, mutta mä pääsin aika hyvin sisään niinku just siihen hommaan saman tien. Hyviä valokuvaajia ja videokuvaajia seuraa ja suoraan Tori Vaniin, Chad Muska ja Ty Evansin ja Jason Dillin kanssa Vegasiin ja vaan spottien etsimiseen. Et Ty Evans just kuvasi niitä Transworldin videoita siinä vaiheessa ja muuta. Et aika pyörit, jos oli sitten siinä vuodet. Joo. Mä en tiedä, miten se onnistu, mutta on random Finnish guy in the van. Niin. Sinne vaan. Ne ei sulla hirveästi ollut sekaan. Niin, suomalaisia tavallaan esimerkkejä ei kauheasti ollut kyllä. Ei siellä hirveästi vuosien varrella ole tullut vastaan. Niin. Et muutama kaveri siellä on tullut käymään, mutta enemmän suomalaisia lumilautailijoita on tullut vastaan melkein. Skedejä on käynyt jonkun verran, mutta niin kuin, musta tuntuu, että maailmalla enimmäkseen Suomi tunnetaan melkein lumilaitailijassa. Niin, ehkä saa vähän luontaisempaa, jos miettii täällä silleen. Aika vähän täällä on ollut silloin ainakaan mitään skedepaikkoja talvella. Et aika lyhyt tämä skeittikausi oli silloin. Niin. Ainakin. Se oli viimeisen vuonna, kun mä olin täällä, niin just K3 niin oli silloin tuo Vantaalla. Että se taisi olla, olisiko ollut niin kuin melkein yksi ainuista skedehalleissa Suomessa, että jotain pientä. Turussa on ollut aina jotain pientä ja Rovaniemme silloin tällä. Ja onhan niitä ollut semmosia jotain, jonkun autotallissa on jotain, mutta ei semmosia niinku virallisia halleja ollut kyllä yhtään. Se on ollut sitten tätä kylmää parkkihallia ja katoksen alla ja tämmöistä. Niin. Eikö se haitannut silloin? Tai sitten se, että okei, talvi, no niin, nyt lumilautaillaan sitten. Mm. Lumilautailit sä? Joo, silloin kyllä mä skidinä silloin lumilautailin sit niinku täällä talven aikana. Piti laudalla ajaa, niin se natural progression. Et siinä vaiheessa, kun mä jenkein lähdin, niin sit lumilautailu jäi mulle. Koska sit mä olin vaan niinku elinkäsässä sitten, että kaikki mestat mihin mä menin, niin se oli vaan skideystä. Mutta kyllä mä niinku siihen asti aina talvet kävi laskeen. Mä mietin just Seinäjoelta, kun sieltä tuli Dudsonit ja Jäbä, ja sieltä tuli sellaisia niinku maailman miehiä sille yllättäen. Joo. Niinku yhdestä mestasta. Olitko sä tunnitse noita Dudsonin tyyppejä? Ja joo. Nuoren oli kaikki laskijoit kanssa silloin, ja joo, skedejiä, ja se oli sitten samaa kööriä. Joo, ja mä kuulin vähän sisäpiirihuhua, että kaikki mimmit oli suhu ihan ihastuneita silloin Seinäjoelle. Ai, en tiedä. Toi voi olla vaan tää urbaa legendaa. Mitkä oli sun
siisteimpiä juttuja tai vaikuttavimpia juttuja sun skedeuralla? No varmaan ne just ensimmäiset pätkät. Se oli se ensimmäiset. Ne ensimmäiset pari vuotta, kun mä olin Jenkeissä, niin tuli aika paljon skedettyä. Sitä voisi sanoa, että mä melkein jäin eläkkeelle jo silloin 2003. Niin heti, oli joku 3 vuotta sä olit aivan liekeissä. Joo, siinä ne, just se Manic Matin ja Flipin Sorin aikana, niin ne oli ne pari vuotta, mitä siinä tuli kuvattua. Sitten alkoi polvileikkaukset ja muuta, että se oli semmoista takkuamista sitten. Mm. Aika tuttu itselle. Olihan siellä niinku jotain, olihan siellä niinku hyviä vuosia ja pätkiä ja muuta, mutta se on tietysti se tota, siinä vaiheessa, kun alkaa ristisiteet paukkuun, niin se on se meno menee vähän erilaiseksi. Mikä siinä skedeyksessä viehätti sua aina silleen, mikä, osaatko sanoa, mikä siinä on makeeta? No mä, ehkä se on se tavallaan niinku, se on vähän sama noissa kaikissa laskussa ja surfauksessa ja skedeyksessä, se on se tietty niinku vapauden tunne ja se, että se on kumminkin just niin vaikeeta, että sun pitää keskittyä siihen hommaan ja se, että siinä vaiheessa sulla ei ole mitään muuta kelaa päässä. Etkä sä välttämättä edes niinku kelaa sitä juttua, vaan se on vaan enemmän semmoista intuitiivista toimintaa siinä vaiheessa. Että jos jotain trikkejä ja muuta tekee, että se on enemmän semmoinen you gotta go with the feel, touch and feel. Että ei siinä niinku välttämättä pysty hirveästi mitään kelaamaan, että se on vaan niinku sä elät siinä hetkessä. Niin. Ajatukset jotenkin, kaikki huolet niin. Ja murheet häipyy. Niin, kaikki nuo arkimurheet tietysti niin. Hävii ja kaikki sillä että sä oot vaan niinku elät siinä hetkessä. Että tavallaan se niinku siinä on tietysti se viehätys ja muutenkin niinku okei, skede-kulttuurissa sä alat skedeen, sä löydät frendejä. Kaikki tekee vähän eri juttuja. Yleensä niinku jollain tapaa niinku creative ihmisiä, että kaikilla on jotain pientä eri juttuja, että siihen tulee se isompi kulttuuri on myös niinku aika siisti, jos sitä rupeaa niinku tsiigaa ja katsoa. Kyllä sen arti ja musiikki ja muun puolelta, niin siinä tulee kaikennäköistä. Onko se niinku taiteilua vai urheilua? No, se on vähän, se on niinku, se on vähän, mun mielestä on enemmän niinku taiteilua, mikä vaatii urheilijan suorituksen. Se on enemmän mulle, tai miten mä katson noita lautalajeja ja muuta. Et, kyllä mä mieluummin tsiigaan niinku jonkun freeride-pätkän kuin se, että mä katson jonkun niinku skaba-session. Mm. Jos joku laittaa niinku videopartin kasaan, niinku, ihan sama mikä se laji on, niin kyllä mieluummin tsiigaan sen, koska se on, siitä tulee se sen oikea fiilis. Tavallaan, että okei, se on panostanut siihen, tätä, näitä juttuja se haluaa ajaa, näin se haluaa sen tehdä, tai näin se haluaa sen itsensä ilmaista, niin se tulee niin kuin enemmän se, kuin se, että sulla on minuutti aikaa tehdä nyt tää, ja that's it. Niin et sä et välttämättä saa sitä kaikkea parasta siitä irti, tavallaan kuin se, että se niinku laitat aikaa siihen, käyt kuvaa skedepartin tai sä käyt laskee eri vuoriin ja sä odotat, että on oikeat olosuhteet tai on oikeat aallot ja oikea suoritus, että niinku videopätkien kuvaamiseen kumminkin menee monta vuotta aikaa. Niin. Okei, ne pystyy kuvaamaan jonkun Hollywood blockbusterin 30-60 päivässä, mutta välillä sä kuvaat videopartin, siinä menee helposti pari vuotta. Et niinku, se ei vaan niinku, niin. Se on niinku erilainen se toiminta. Mm. Miten se meni silloin, kun sä kuvasit, niin sait sä aina joitain trikkejä, sit oli vähän keho paskana ja vai oliko silleen, että sä sait jossain päivässä aina monta trikkiä? Ja no välillä oli sillä lailla, että okei, jossain niinku yhden niinku voi olla pari sessio päivässä, että okei, välillä tulee niinku montakin trikkiä päivässä, mut ja sitten välillä ei tule yhtään, että se vähän niinku vaihtuu. Mutta se on, tietysti riippuu ihan niinku kaupungistakin ja muuta. Et niinku Losissa on niinku ajat aika pitkiä, että okei, jos sä menet skedeen jotain spottiin, niin
sulla on luultavasti muutama vaihtoehto sillä alueella, että sä et välttämättä niin kuin lähde toiselle puolelle kaupunkiin iskeelle jotain toispottia. Mutta sitten jos on jossain Barcelonassa, missä kaikki on lähekkäin, niin okei, siellä voi tulla niin kuin enemmänkin juttuja päivässä. Tai... Se vähän riippuu. Ja totta kai, että minkä kaliberin spotteja myöskin skedee, että onko se jotain pienempää vai onko se niinku, okei, että monta 20 portaan reiliä huvittaa vetää päivässä. Niin. Mikä sai sut menestä sitä pelkoa, jos miettii vaikka omakin uraa, niin sitä on aika paljon silleen, että joutuu vetämään vähän pelon rajoilla koko ajan ja sitten silleen laskelmoidaan, että kestääkö keho vai ja haluaisi tehdä, mutta sitten miten se keho kestää, niin vedikö se vaan sitten jotain niinku superbängereitä aina silloin tällöin, vai teit skeittasit vaan menee, etkä kelaillut hirveästi niin kuin kroppaa? No ei siinä niin kuin, no sä oot 19, 18, 20, sä oot niin kuin nuori kaveri, niin ei siinä vaiheessa niin kuin mitään kelaa, että kuinka kauan mikäkin kestää. Että se on vaan niin kuin, että mihin sä pystyt. Ja se, että totta kai mulla on aina ollut semmoinen fiilis, että okei, et kuin lähelle sitä rajaa mä pystyn sen puskemaan. Et siinä on aina ollut se tietysti, ne spotit, mitkä mua kiinnosti, niin siinä on aina ollut tietysti vähän semmoinen rajan pusku fiilis tietysti. Et totta kai siisti skedee kaikkia leggejä ja muitakin juttuja ja muuta, mutta se oli se niinku, siinä on tietty semmoinen eri fiilis, että niinku siinä tulee. Vähän sama kuin sukelluksessa tai mistä on, se on kiva vähän koittaa niitä omia rajoja. Mitä sä kelaat, että skede-kulttuuri on muuttunut ja onko se mennyt hyvään suuntaan vai mitä sä ajattelet? Tasoja kaikki. No siis skede-tasohan on noussut ihan niin kuin hirveästi. Että se, niin kuin, se on aika, niin kuin aika hyvässä kuosissa tällä hetkellä. Että mistä niin kuin, tuntuu siitä, missä niin jengi 20 vuotta sen jäätti, niin sit siitä tulee standardi ja jengi puskee aina 50 vuoden välein edessä. Et niin kuin meitsin niin kuin videopartti-enderit on nykyään niin kuin jengin lämmittely skabaraneissa tavallaan. Niin kuin, kyllähän se niin kuin taso on mennyt tosi kovaksi. Että okei, ennen oli videopartit muuta, sitten Tony Hawkin Pro Skateri tuli, niin nythän se on ihan noin skabaranit ja skedejä, se on ihan niinku videopeli trikkejä suurin piirtein, jengi vetää ihan vaan niinku, että ne vaan pelasta peliä pienenä ja sitten okei, tää on se standardi, näin pitää skedeäkin, niin tuntuu, että se meno on siltä. Ja se on kyllä lumilauta ollut sama. Sitten tuli ne kaikki patjat, mihin pystyt treenaamaan uran loppuvaiheella, mutta sitten silloin kuitenkin vedettiin jotain 900 astetta, niin nyt lumilautailla jotkin vetää jotain 2160 silleen niin kuin yli tuplat. Niin, kuin se on ihan, se on ihan pimeätä. Niin. Kyllä se taso on mennyt eteenpäin koko ajan. Niin. Mutta niin, kulttuurin puolesta, niin okei, skedeyksessä menee aina jotain kausia ja muuta. Ja muutenkin jo tuntuu, että niin kuin ehkä 90-luvulta tai jotain niin kuin back end. Fashion, mikä on vähän jotenkin huvittavaa chigaa. Siinä tulee kaikki tämmöisiä eri kausia ja sitten vähän kierretään takaisin ja fiilistellään niitä vanhoja juttuja. Sitten se on semmoinen syklillistä elämää kumminkin. Niin. Ja olisi aika siisti just lautalajit silloin 90-luvulla ja joten se oli niin sellaista kapinaalista, ei oikein porukka tiennyt kuitenkaan hirveästi, mitä tämä homma on, mitä lumilautailussa 90-luvun alussa ja muuta on. Et se on siitäkin on tullut aika olympialajit molemmista ja on skeittaavia vanhempia, lumilautailevia vanhempia, kun eihän silloin ollut mitään sellaista. On se muuttunut se? Onhan se kuvio muuttunut tosi paljon. Et joo, olen siinä aikaisemmin enemmän semmoista rebel-meininkiä. Niin. Ehkä siinä oli oma viehätyksensä just se, että niinku, okei, ensimmäisiä skede-videoita mä näin, niin oli Thrashin 80-luvulta. Onhan se homma muuttunut siinä mielessä aika paljon. Ja se on vähän kapinallista. Niin, sellaista nuorta ja kapinallista. Ja se oli vähän undergroundia. Eihän niin kuin lumilautailu ole sallittua kaikissa mestoissa.
Niin. Eikä aikaisemmin vaiheessa ne ei tiennyt, mitä se on, ja sitten kun ne hiffasivat, mitä se on, niin sitten okei, täällä voi laskea laudalla, että pitää olla sukset jalassa ja muuta. Ja aika pitkään menti, Jenkeissä oli vielä niin kuin monet mestat, oli suljettu niin lautailijoilta, yllättävän joo pitkään. Niin. Kyllä. Te olette liian raffin jengi, että ei tällaisen nää jatkaa. Ei pysty. Minkälaista elämää sä haluat elää? Onko tää nyt sellaista elämää, kun sä elät nyt, mikä on makeeta? Nyt alkaa olemaan sellainen niin kuin suht koht tasapainossa. Alkaa olemaan, että sellainen perhe-elämää ja vähän maanviljelyä ja kuvausta ja sukellusta ja surffausta. Että that's about it, että se on sellaista niinku... Se on ihan hyvä, jos pystyy tähän balanssin pitämään. Matkustusta voisi ehkä vähän lisää, mutta se, että ei sekään paha paikkaa olla siellä keskellä merta. No ei kuulosta kauhean. Kalliolla. Että ei se sillä lailla paha mesta olla niin siellä lukossa, mutta totta kai välillä on vähän semmoinen fiilis, että okei, että voisi lähteä, nyt voisi lähteä matkustamaan ja katsoa maailmaa vähän sen. Luuletko, että Hawaii tulee olla tämä loppuelämän mesta, osaatko sanoa? En mä osaa sanoa, tai jos niinku katsoo tuota mun track recordia, niin aina niinku, kyllä se on niinku 7 vuoden välein, 7-80 vuoden välein aina niinku vaihtunut aika radikaalisti. Mm. Et mä en tiedä nyt, että pitäisikö, mitä tässä nyt alkaa tulla 7 vuotta täyttää Hawaiilla, että okei, että jäänkö mä sinne vai mihin tästä seuraavaksi menee sitten. Mutta se on kumminkin ollut, tuntuu, että elämä on mennyt semmoisissa sykleissä aina, että jotain tavallaan vähän radikaalimpaa muutosta tulee aina just noiden vuosien aikana. Perhe viihtyy tuolla. Joo, perhe viihtyy ja lapset viihtyy ja ne on niinku kasvanut siellä. Et Ellahan syntyi Losissa, niin se on, ja se oli just 6 vanha, kun me mentiin Hawaiille. Se oli jokohan sillä joku 3 kuukautta vähän semmoista koti-ikävää ja sitten se unohti sen ja se ei ole ikinä maininnut sitä sen jälkeen. Se oli just Ragnarin ikäinen, kun me muutettiin sinne. Et se on niinku ihan täysin kasvanut siellä ja se on sen koti. Niin just. Et se on niinku tosi comfortable. Kyllä. Siellä. Oliko sulla ikinä sitten, kun sulla loppui skede-ura, niin oliko sulla jotenkin vaikea, kun on se sellainen suosio hiipu, tai se, mä tiedän, onko se sulla hiipunut kyllä, mutta et silleen, että kun se tavallaan kaikki positiivinen haippi vähän kuitenkin hiipuu sitten skede-uran jälkeen. No ei se haippi mulla ikinä niin sellainen juttu ollut, tai niinku, en mä ikinä hirveästi olisi kelannut sitä, että mä oon enemmän vähän niinku ollut ehkä enemmän niin kuin väistelystä haippia, jos on pystynyt ja niin kuin elänyt, yrittänyt elää varjoissa, jos mitään. Mutta se, mikä mulla oli tosi hankalaa, oli se, että okei, noin polvileikkaukset, niin niitä alkoi tulla enemmän ja enemmän. Ja mä olin aika nuori silloin vielä, mä olin niin kuin ihan täysin niin kuin valmis keneemään ja jatkamaan sitä uraa ja muuta. Että mun ura tavallaan loppui vähän lyhyen siihen niin kuin tahtomattaan, että se oli aika vaikea transitio siitä eteenpäin, että se oli varmaan niin kuin hankalin. Että okei, se valokuvaus oli aina siinä mukana, että mä aina kuvasin niin kuin tourilla ja muuta, ja sitten aina kun meni uudet ristiset, että okei, tässä menee nyt 9 kuukautta tai jotain, niin okei, mitäs tässä nyt tekee, ja sitten pystyy kävelemään, niin okei, kamera käteen ja kuvaamaan ja muuta. Että mutta en mä sillain, niin kuin siinä vaiheessa, mä olin siinä hetkessä, niin mä kumminkin halusin skedeä, että mun intohimo oli skedeä, se oli duuni ja kaikki, että se oli niin kuin kaikki siinä samassa kelkassa. Ja valokuvaus oli vaan semmoinen niin kuin sivujuttu siinä. Että kyllä siinä aika kauan kesti, ennen kuin mä pystyin olemaan sinut sen homman kanssa, että mä olin, okei, että mun ei tarvi ajaa laudalla, että mä oon ihan niin kuin täysin tyytyväinen elämään. Ja ilman sitä. Ja mä voin valokuvaa ja mä voin tehdä muita juttuja. Et kyllä siinä on, kyllä se oli semmoinen 10 vuoden niin kuin prosessi. Että se ei tapahtunut kumminkaan ihan niin kuin yhden yön yli. Joo, musta tuntuu, että mullakin meni 10 vuotta. Se just tosi samankuulosta kuin itsellä kanssa polvet paskana ja sitten halusin laskea enemmän kuin mitään, mutta sitten oli niin kuin polvet koko ajan
Että oli tosi upeat elämää sille lautailuelämää, ja sitten joku just menee vaikka ACL, niin puoli vuotta jossain hitto uimaltaessa tai vesi juoksuu jonkun mummeleiden kanssa sille. Sitten mun frendit on jossain reissussa, sitten itse asiassa, että ei vitsi, se on ihan hirveetä. Ja sä tiedät, niin, tommoset urat on kumminkin, että okei, et sun voi olla duuni huomenna, sun voi olla, että ei oo. Että se on kumminkin niin semmoista. Sitten kun loukkaantun, niin joutuu olla aina stressissä, että saaks uusia diilejä. Ja miten, kun oli mulla oli aina käynyt vuoden kerrallaan, niin sitten joutuu olla aina stressissä. Että kausi kerrallaan, että onks, pääseekö matkustaa ja onks duunia ja mitä sitten. Jäbäkään varmaan hirveästi koulua käynyt siinä vaiheessa, kun laskut alkoi. Kävin saman lukion käyty, kun mä olin urheilulukiossa, niin ne oli tosi joustavia, niin mä kävin sen viides vuodesta. Mä olin tuossa Mäkelärin teidän lukiossa. Ne oli silleen, että mä hain jonkun viikon lomaa, ja sit mä saatoin olla vaikka 3 kuukautta pahimmillaan veke. Sitten tuli vähän stressistä takaisin kouluun silleen. Sitten siellä oli muista sen aikainen rehtori, niin että oli käytävä se, että moi Jukka, että siisti nähdä, no tuu kattoo nää koulut. Mä olin ihan paskana, että niin ottaako se mua sinne enää. Sitten sanoin, että tuu kattoo, että katsotaan nää sun opiskelujutut. Se on hyvä, että se löysit tommosen mesta. Niin, ei se mullakaan ihan tyypillinen, koska mä kävin se viides vuodessa ja sitten mun vaimo tuli raskaaksi silleen, että mä kirjoitin ylioppilaaksi, mun vaimo oli raskaana siellä ylppärijuhlissa, että ei mikään perinteinen kuvio. Joo, mutta jotain niin kuin hieman aikuistumista jo niin kuin oli. Early on se in oli, the career. Se oli kiva, kun sitten oli silleen perhe-elämä täällä. Ja sitten kuitenkin puolet ajasta reissussa ja sellaista poikien kanssa matkustamista, niin se oli kyllä siistiä. Se kuulostaa hyvältä. Siinä on kumminkin, siinä tulee tietty balanssi. Nyt pitää ottaa yksi kuva välillä, Tsari. Joo. Sä et kuvaa leikalla enää. En mä oon nyt vähän aikaan kuvannut sinne. Mä oon jotenkin noissa uusissa kameroissa, noin autofokusit on niin hyvät. Mä dikkaan kyllä niistä Leica rangefindereista. Musta tuli siitä ihan hyvä, että mä pystyin tosi nopeasti rangefinderilla niin kuin fokusaan, mutta nyt viimeisen 5 vuoden aikana noissa uusissa kameroissa se on vaan niin nopea se autofokus ja eye detection, että se ei voi niin kuin. Ne on kyllä aika himmeet. Sä pystyt niin nopein linsseillä ottaa ja aika paljon mä kuvaan, niin mä välttämättä edes chiikaa kamerasta läpi, että se on aika semmoista niinku aika paljon street photography meininkiä. Että siinä vaiheessa, kun sä tuot kameran niin kasvoille, niin se fiilis lähtee. Se, the moment's gone. Niin. Tällainen pikkukamera on siitä varmaan hyvä. Niin, tuommoiset kivat, noit pienet on hyviä, mutta aika paljon mä sillä isolla. Canonin kameroilla mä oon nyt viime aikana kuvannut aika paljon. Joo. Mut kyllähän niinku jengi hehkuttaa niitä Sonin kameroita ja se uusi, mikä se on se 9A3. Global Shutter, niin kyllä se kiinnostaa nyt tällä hetkellä se flash-sinkki ja muuta. Ja se näyttää kyllä aika siistiltä vehkeeltä. Joo. Siinä vissi ihan niin hyvä dynamiikka kuin noissa jossain muissa Sonin kameroissa. Mutta olisi se muuten aika hieno. Niin, se, että en tiedä mikä se väriprofiili niissä on. Joo. Mutta jos ruvetaan hifistelemään väriprofiiliin, niin sitten noin Fuji medium formaatit. Onko sulla ollut? Olen jonkun verran ampunut niillä, mutta en mä ole vielä rahkinut hankkia semmoista. Mä oon fiilistellyt kanssa, että en mäkään semmoinen rahkinut. Potrettikamera se muuten. Ja se alkaa olemaan, jos on niinku keskikoon näpsy melkein. Mm. Että se autofokus on eilen just sellaisenkaan leikinsä. Siinä alkaa olemaan, niin se on melkein jo valmis. Niin. Siinä, kun ne sais sen tarkennuksen vähän nopeammaksi siinä, niin, sitten se alkaisi olemaan. Ne vissiin niissä uusissa kuitenkin on semi-hyvät. Se on semi-hyvät, mutta ei pysty kumminkaan kilpailemaan Sonyn tai Canonin kanssa fokusnopeuden kanssa. Niin. Mut. Aika kivan näköisiä kuvia tulee suoraan kamerasta, ei tarvitse säätää. Niin. Niillä on hyvät väriprofiilit kyllä. Joo. Mitä sä dikkaat kuvaa eniten? En mä tiedä. Tai sillä lailla, ainahan mulla on ollut se
action, nyt alkaa jet lag istua, pitää ottaa vähän niinku, pitää ottaa vähän rennommin. Tämmönen asento. Ainahan tietysti niinku actioni on ollut se tärkein, se niinku tavallaan skede action, joka mut vei siihen valokuvaukseen ja se matkustaminen ja lifestyle ja potretit ja tää tuli siinä mukana ja mä oon aina ollut kummin kiinnostunut landscapeista. Että niin kuin action, portraits, landscape, se on se niin kuin, tavallaan se ydin, mistä mä niin kuin persoonallisesti dikkaan. Ja sä kuvaat ihmisiä actioniin, se on aina niin kuin, siinä on se tietty niin kuin, systeemi, mutta sitten mä kuvaat jotain landscapea, niin se on tavallaan niin kuin, ihan omalla ajalla ja on God's time. Sä odotat sitä valoa siellä, että tulee niin kuin oikeat jutut esiin ja muuta, että se välillä siisti fiilis tällä. Mutta sitten surffauksessa on tullut se, että okei, se on vähän niin kuin actionia ja landscapea samaan aikaan, kun on varsin haveilla ne isot aallot ja muuta. Että se on aina semmoinen niin tavallaan niin kuin landscape-kuva, missä on sitten actionin mukana. Että se on ollut tosi fiiliskuva, on niitä juttuja siellä. Joo. Ja mä, kun kameran kanssa liikkuu, niin sitten jotenkin katsoo tarkemmin, että sitä havainnoi ympäristöönsä sillä tarkemmin, että kun kameran kanssa kulkee, niin se mun mielestä ehkä näkee, mä oon sanonut, että näkee paremmin, kun kulkee kameran kanssa. Niin. Katsoo kaikki yksityiskohtia, niin se on siistiä kuvaamisessa. Niin se on hyvä tekosyy olla kamera kädessä välillä, että vähän niin kuin niin. You're paying attention. Niin jo, details. Niin. Se on vähän samanlaista. Sä käydät ympäri kaupunkiin jotain, sä katsot skedespotteja, mutta sit sulla on kamera, niin sä katsot vaan vähän niinku eri lailla juttuja. Mutta niin, kyllä. Oot sä noin AI-juttuja yhtään? Oot sä tsiikannut niitä? En mä oon niitten kanssa leikkinyt sellaan, että se, et on niillä varmasti niinku oma käyttönsä ja muuta, mutta se, niinku mitä mä kuvaan ja miten mä käytän kameraa, niin okei, välillä johonkin niinku niin kuin mainoskuvatyöhön tai johonkin jotain retouchia tai tämmöiseen se voi olla hyvinkin niin kuin järkevä ja avullinen, mutta en mä usko, että mä niin kuin ikinä tarvin sitä niin kuin, jos mä oon personal work, niin. I don't think I'll ever need it. Joo, mä tein nyt jonkun kuvauskeikasta, oli aika nopea aikataulu, että piti nopeasti saada kuvat asiakkaalle. Mä enemmän videokuvaa, mutta sitten välillä valokuvauskeikkoa kanssa. Niin. Yeah. Niin olisi aika helppo sellainen AI-softa, että se käsittelee kuvat silleen, että sä voit itse valita stylin, miten se käsittelee, että sä voit tunkkea sinne vaikka omia kuvia silleen, että sen tyylin, mitä itse niin, tarvii. Niin, että se laittaa sen stylin siihen. Se laittaa sen stylin niin. Siihen ja sitten se käsittelee ne kuvat silleen, valotukset ja white balanceet ja suoristaa kuvat ja muut silleen, niin kuin sitten se oli vähän, ja sitten oli kaikki jotenkin done, ja sitten näytti aika hyviltä kaikki. Joo. Asiakas oli tosi tyytyväinen. Joo. Niin siis, no tommosen, niin tommosen juttuun, niin kuin post-processing ja tuollaista niin kuin pientä juttua, niin. Totta kai niin kuin, se on hyvin. Ja sitten jotain tommosia niin kuin Photoshop-artisteja ja muuta, niin kyllä se varmaan mullistaa just sellaista maailmaa aika paljon. Niin. Kyllä. Mut se ei mene tuohon teidän perunan viljely, kookos, kasvatus, juttu oikein toi. Se on enemmän silleen organic, analoginen lifestyle. Ja se, että mä tuun kumminkin niinku skede-kuvauksen puolesta, että kaikki on niinku aika, it's purely documentarian. Että se pitää olla kaikki, mitä tapahtuu kamerassa, niin, tai niin ne kaikki triikit tapahtuu siellä kamerassa, että se on sitä aitoa meininkiä ja aitoa fiilistä. Oletko tarkka siitä, että se pitää olla ländätty trikki, kun onko sillä väliä? se vähän riippuu ihan käyttötarkoitus, että okei, jos on trasheriin mennessä, niin totta kai se pitää olla ländätty juttu, mutta siis totta kai sehän siinä on aina se perusidea, on se, että niinku trikki pitää ländättynä, mutta sitten siinä on kumminkin, että okei, että onko se... Niin. Kyllä. It depends. Depends kyllä. On the day. Kyllä. No, kauan sä oot Suomessa vielä? Tai kauan totta? Onkohan tässä nyt kohta viikko jo mennyt, että toinen viikko jäljellä. Et mulla on mä tulin tänne, mulla on toi valokuvanäyttely siellä Jyväskylän Aaltomuseossa. Ai joo. Niin sitä varten mä tänne nyt tulin. Mä tulin vaan vähän aikaiseksi, niin aikaisessa nyt fiilistelen niin Suomi-menoa ja perheen kanssa tänne ja muuta. Mut se oli tavallaan niin se
koukku siinä, että mulla on valokuvanäyttely siellä Aalto-museossa. Okei. Minkälaista kuvaa? Se on skedeyksen puolesta, niin kuin skedenäyttely. Joo. Kaikista skedekuvauksista on siellä pari surfikuvaa ja muuta. Mutta se on niin kuin siitä, se idis lähtenyt siitä kiinni, että Aallolla on siellä teknillisiä piirustuksia näytillä ja muuta. Ja yksi niistä teknillisistä piirustuksista on sitten just se Villamairan puuli, minkä se suunnittelija rakensi silloin 1939. Se valmistui. Ja olisiko se ollut sitten niinku 8 vai 9 vuotta myöhemmin, Thomas Church rakensi ensimmäisen freeform pooli Kaliforniaan. Ja skedeys on kumminkin alkoi niistä pooleista aika pitkään. Niin, se on sitten suomalainen tavallaan se koko niin lähtöisensä. Joo. Niin, että se tällä hetkellä skeitottava pooli. Niin, että mitä ne on selvittänyt sitä, niin luultavasti Alvar Aalto on ollut se ensimmäinen jäbä, joka on piirtänyt freeform pooli, mikä, ja se näyttää se Villamairan pooli, se näyttää semmoiselta niinku right hand kidneyltä. Vähän semmoiset, siinä on pari sellaista eri kulmaa, mutta se on niinku semmoinen. Joo. Jos sen suoristaisi ja katsoisi, se olisi ihan täydellinen sellainen right hand kidney. Joo. Että tota. Niin, niin, se on tuolta. Niin siinä tulee vähän semmoinen niinku moderni visuaalinen näytäntö niinku niihin piirustuksiin. Joo, joo, joo. Niin, hauska. Kauan se on siellä? Se on nyt koko kesän näyttely siellä. Että se on. Jos sattuu Jyväskylään, niin käykää katsoa. Todellakin, joo. Et siellä on vähän niin kuin skede actionia ja jotain pooleja ja vähän surfia ja potretteja ja vähän semmoista niin kuin arkkitehtuurisempaa skedekuvaa myöskin. Et joo, joo. Et jotain semmoista ja pientä fiilistelyä. Ja teillä oli pooli takapihalla? Joo. Skeittasitko paljon? Oliko sun kroppa siinä kunnossa, että pystyt skeittämään paljon? Siinä, se on, milloin se oli 2010 vissiin rakennettiin se siihen ja se oli, no 7 vuotta oli se puuli siinä. Joo. Kyllä sitä tulisi kedettyä siinä niin kuin, joo, ihan loppuun asti siinä. Joo. Et puulit oli sillä että pystyi kumminkin vähän enemmän skedeä ja muuta, mutta mä olin kumminkin street skedeä ja sillä lailla, että mä tavallaan aloitin skedeen puuleisiin vaiheessa, kun mä sen rakensin. Mm. Niin se oli kumminkin kaikkea niin kuin uutta mulle. Eikö se aika iso se teidän puuli vielä silleen? Että se oli 8,5 jalkaa syvä. Joo. Siinä niin kuin syvemmissä kohtaa. Se meni justiin verttiin, että oli just the tile band oli verttiin. Että se oli niin kuin striitti skedeen ja backyard puuli. Että se oli niin kuin kumminkin niin semmoinen loiva, kun se vaan pystyi tekemään. Joo. Olenkohan se 40 jalkaa pitkä, 22 jalkaa leveä, 8,5 jalkaa syvä. Sitten se oli ehkä 17 jalkaa leveä niin kuin siinä shallow endissä. Joo. Ja 3,5 jalan transition. Mutta se, että se shallow endi, niin se ei ikinä mennyt ihan kokonaan verttiin, että se oli niin kuin inchin niin kuin vertistä. Ja sitten kun se kaari tulee alas, niin se ei ikinä tasaantunut siinä flatillä, vaan se jatkuu vaan siihen waterfalliin. Joo. Ja miten yleensä kaikki skedeparkin puulit, mitä rakennetaan, niin se suurin ongelma tulee aina siinä waterfallista. Se on ihan sama, mihin skedeparkkiin meet, niin yleensä ne waterfallit ja se flatti, varsinkin miten shallowen kaaren flatti sulautuu siihen waterfalliin, niin ne on niin kuin ihan päin. Ja teillä oli hyvä siinä? Siinä oli vähän säätöä, mutta siitä tulee aika hyvä ja jengi on digannut siitä. Ja sen takia mä sanoin noinkin, koska kaikki kyselee aina noista mitoista. Joo, joo. Mä sanoin, että se on hyvä laittaa sinä väliin tulee puheluun. Joo. Mutta on useampaa paikkaa mennyt, että hei, voidaanko saada nämä mitat, miten tämä toimii. Jengi tullut sinne ajelee. Ja Lance Mountain oli kumminkin niinku tosi iso osa siinä suunnittelussa, että se oli niinku siisti. Et se on niinku enemmän sen suunnittelema puuli kuin meitsin. Tai mulla oli se idea tavallaan, että mitä mä pystyn skedeen ja millaisen mä haluun. Mä selitin sen Lancelle ja se tuli sit sinne ja me fiilisteltiin se, että miten se homma tulisi kasaan. Ja sit se toi sen oman
ekspertin siihen, koska se on kumminkin skennellyt puuleja joku 50 vuotta, niin se on ollut niin moni eri puulissa, että okei, länsi, meillä on tämän verran tilaa, mä haluan sitten tämän kokoisen, miten me tehdään nämä kaaret. Ja. Niin me sitten yhdessä funtsittiin ne ja siitä tuli törkeä hyvä. Ja länsi oli tyytyväinen se, siihen. Joo, ja se on ollut fiiliksi, se tuli niin kuin aina skeneemään sitä sinne ja muuta, että et, tota, jengi oli fileissä siinä, että sillä lailla se niin kuin natsas. Joo. Ja mä, tota, siinä vaiheessa, kun ne ampuivat sitä betonia sinne, se on niin kuin yhdellä valulla tehty. Niin se on siinä kohtaa, missä se deep endi tulee siihen waterfalliin ja sitten shallow ja se sidewall, mikä oli se suora seinä tavallaan, mutta siinä suora seinä se oli semmoinen pieni hippi kanssa. Niin miten se tota, deep end sulautuu siihen waterfalliin ja siihen sidewalliin ja siihen hippiin, niin se oli kaikista hankalin kohta, kun siinä oli kaikki kaaret osu samaan kohtaan, että siihen ei tavallaan voi tehdä mitään muottia. Niin ne, tota, olikohan ne 4 kertaa ampui sen siihen, ne 3 kertaa ampui sen siihen ja tasotti ja valui sen siihen ja sitten länsi vaan tsiikaa, that's not right, that's not right. Se konkreetti on menossa kovaksi muuta, niin ne on siellä noitten, sanon nyt shovels, lapioiden kanssa siellä niinku ottaa sitä betonia irti seinästä ja sitten roudaa se ulos sieltä puulista ja ne on niinku suurin piirtein kumpparit jumissa siellä ja on niinku betonissa ja sitten uudestaan ampuu ja tasaa. Ja, et, ja mulle se näytti ihan niinku, mä oon, niinku, mitä tässä tapahtuu, sitten länsi on vaan, that's not right, et, sitten se sai. Sitten se oli lopussa itsekin kumpparit jalas siellä niinku, et, niinku valaan sitä ja tasoittaa ja niinku tsiikaa, että se niinku, se seivasi sen puuli ihan niinku täysin, mut. Mutta tosi iso ongelma, niinku, jengi rakentaa noita puuleja ja muuta, niin se ikinä, se, no, varsinkin skedeparkkien rakennuksessa, ne dikkaat tehdä, ne ei tee sitä yhdellä valulla, vaan ne tekee ne kaaret ensin ja ne tekee sen tota, flatin sinne. Joo. Ja ne on yleensä tasaisia, että se shallow end ja deep end, ja niin se on ihan tasaiset flatit. Hyvissä puuleissa, backyard puuleissa, ne on ikinä tasaisia, ne on aina semmoisesta, niinku pienessä laskussa, miten ne kaaret menee, ne ei ole semmoisia niinku muoteilla tehtyä. Niin kuin se vesikin pitää valua sinne, että se niinku alunperinkin on pitänyt olla. Mutta tosi monet skedeparkit on sellainen, että shallow end on täällä, deep end on täällä, siinä on semmoinen terävä ja sitten on tosi jyrkkä waterfall. Ja se ei ole ikinä semmoinen free flowing. Joo, ja sulla oli se. Oli niinku, niin, se oli ihan semmoinen. Mutta se on vaikea saada, ne pitää saada kaikki kohdalle, että se on sellaista pientä hifistelyä. Niin. Ostitko joku skeittari teidän kämpän sitten, kun siellä oli? Ei, se oli joku, tota, joku yksittäinen, joku, olisikohan ollut joku psykologi tai lääkäri tai joku aika nuori, varmaan mun ikäinen tai nainen, joka sen osti siitä. Joo. Ja pystyykö sen käyttää uimaltaan sen? Joo. Mä laitoin vesiletkun sinne vaan, että antaa mennä. Mutta on siellä vissiin joku käynyt sitä vuokraa ja skeneemään sen jälkeen. Ne otti niin uusin. Uuteen omistajan yhteyttä, niin kai vissiin kävi jonkun mainoksen kuvaamassa siellä tai jotain. Joo, kyllä. Et siellä se on vieläkin. Joo, mutta uuteen Havaille ei tule puuliin vai? Ei ole tällä hetkellä niinku, ei ole. Joo. Katsotaan, jos pystyisi jotain mainoskeikkaa tuossa duunaan, niin ehkä sitten jos löytyisi massit siihen, niin vois laittaakin. Niin, se olisikin kiva. Niin. Voisi olla, että olisi enemmän uima-altaana kuin puulina, mutta niin, ei sitä ikinä tiedä. Ragnari voi innostua siitä, niin. Niin. Se niin. Voi olla, että. Niin, mä rakensin heti minin takapihalle, kun me muutettiin Sipooseen. Ja mulla oli sitten polvi niin kipeä, mä pystyn skeittämään, mutta ei lapset hirveästi innostunut, mutta se oli kyllä niin kuin ensimmäinen juttu, kun mä saan talon, niin ensimmäiseksi mini. Joo. Se oli kyllä siisti. Niin, on se hyvä olla. On sun lapset alkanut yhtään rullaa? Vähän, mutta ne on ihan oma. Mulla on aina silleen, että oma juttu, että pitää löytää oma juttu, niin sitten ne on silleen, kaikki on löytänyt oma juttu. Yksi tekee musaa ja pari tanssia ja se on voimistellut. Ja silleen omat systeemit. Vähän lautailee kaikki kanssa, mutta ei paljon. Niin, mutta ei ole sulla. Niin. Didn't get the bug. Niin, kyllä. Mikä on ihan ok. Niin. Se on se tärkein juttu, että ne löytää se oma juttuunsa, eikä sen mitä faija tai mutsi haluaa tehdä. Niin, kyllä mun jossain vaiheessa oli siistiä, kun siinä kävi niin kuin naapurin kaikki skidit oli meidän takapihalla skeittaamassa. Kun mä vähäksi aikaa niin innostin, niin olisi kyllä hauskaa aikaa. Joo. Niin. Nyt se on vähän lahonnut.
ramppi. Täällä Suomen talvessa menee. No, siitä vaan muotit ja sitten valaan betoniin nyt kesällä. Betoni olisi kyllä hyvä. Nee. Joo, joo. Vielä sattuu vielä enemmän näin vanhan. Niin, ei vitsi, mä aina alan skeittaa. Mä alan uudestaan skeittaa silleen ja sitten mä aina vähän innostun. Ja mä vedän niin kuin yhdet pahat pannut. Niin, ja sitten mulla aina hyytyy se innostus silleen. Sitten mä alan taas seuraavana vuonna uudestaan. Niin, sykästä. Niin. Mutta lautailla voi muuta, lumilauta. Joo. Kyllä. Ootko käynyt laskeen nyt yhtään? Joo. Mä kävin pari vuotta sitten aika paljon, nyt mä oon, viime talven mä kävin tosi vähän, kun mä oon opiskellut ja ollut sillä kaikki muu on kiinnostavaa. Ja sitten kun mä edelleen, mä en tiedä miten sulla, mutta mun pää on sellainen, että kun mä menen laskemaan, mä ajattelen aina, että mä otan easyt, mä yrittäjä, tiedätkö, että jos mä loukkaannun, niin se on mulle vähän tosi kusinen juttu. Niin. Ja sitten mä otan easyt ja menen cruisiin vaan, mutta sitten kun mä menen mäkeen ja sitten siellä on jotain pro-laskijoita tai muuta, niin sitten mulla lähtee se ihme vanha moodi päälle, vaikka niin, mä oon kehollisesti aika paskas kunnossa. Niin silti kun osaa vielä laskea, niin sitten lähtee ihan täysin vetää ja sitten mä oon aivan paskana niin kuin monta päivää sen jälkeen. Mä toivoisin, että mä oppisin silleen niin kuin oman pitää, ikäni. Ja pitää kehon. Aisoissa se. Pitää aisoissa. Joo, se on vaikeet. Se on vaikeet. Se, niin. Se pitää olla tärkeänä. Niin jo. Tärkeänä se homma. Kyllä. Mutta se on ollut meitsille iisimpi sillä lailla, että mä oon lähtenyt just siihen surffaukseen, että mä tavallaan vaihdoin lajia, koska mulla ei ole mitään kontekstia siinä, että kuin hyvä tai mitä, että miten mun pitäisi laskea. Että okei, että jos mä saan sen aallon kiinni, niin that's great. Joo, vitsi, se on siisti, kun just sen verran opin surffaa, että pääsi joskus aina sen niinku aallon oikeaan kohtaan. Se on varmaan niin. Naurettavan kuulla surfarissa, mutta silleen, että pääsi sivutta oikeassa kohdassa menee. Vitsi, se oli siistin tuntosta. Kyllä, että kyllä toi on varmaan sellainen, että lapset kasvaa, niin voisi ehkä taas koittaa aloittaa. Joo, joo. Tuotin sinne Havajille. Ai, että surffaa. Se on hyvä, kun se on lämmintä, ei tarvitse mitään märkäpukuja eikä muuta. Että. Niin, se olisi kyllä makeeta. Suomessa jengi vetää täälläkin aika kylmissä vesissä, on ne kyllä aika sinnikkäitä. Joo, se on ihan oma. Se on taas ihan oma lajinsa tuo jossain Porin. Niin. Porin tienoilla vissiin on jotain aaltoa ja muuta. Joo. Jengi käy. Joo. Kyllä se itselle on sellainen vähän lämpöisen laji. Näyttää jäätävältä menolta. Se on oikeastaan hurjia tyyppejä. Joo. Siinä tarvii ihan oman sisunsa kyllä. Niin joo. Kiitti Arto. Tulit. Kiitos. Oli tosi hauska jutella. Kaikkea hyvää näyttelyä ja Suomi-lomaa ja reissua ja perheelle terveisiä ja hyvää vointia. Kiitoksia, kiitoksia. Samoin. Ja joo, tuu käymään, jos Jyväskylän reissu natsaa viikonloppuna. Niin. Olisi kyllä siistiä tulla käymään.